Hyvää iltaa. Joo. Mullahan on tuossa nyt oli sama kissa- ja hiirileikki. Se iso haaven kanssa, mikä siinä jo yhden kerran on käänyt. Pikkusen kumihännässä roikku silloin, niin nyt nakkasi heittoperhon tuohon samman kohtiin. Löi ohi. Ihan tajuuto oli se vittu se polku. Se veti ohi nyt. Nyt se ei ottanut osumata, onneksi nyt se löi ohi, niin joten niin näytä, että se löi niinku perässä joten niin, mutta oli hirveä se loiskaus. Siinä oli paino siinä lyönnissä. Se assu se pirulainen tässä, just tuossa. Se tuo haakinäköjä, niin se pyörii just noissa samassa kohi. Tuossa on ihan tuossa lumpekon vieressä, niin minä olen liiperillä kahtanut, tuossa 4,8 metriä vettä. Ihan tuota lumpekon reunaa, niin sitä siinä on syvään. Monttu. Se pyörii tuossa, se assuu sinne jossa. Kyllä se vielä ottaa, kyllä se vielä otetta. Eikä ollut nyt tarpeeksi nälkä, vaan mikään kuin vähän ohi. Heittelin semmoisen vielä 50 heittoa. Kootin vielä kumijökkiä sitten sammua, mihinkä se viimeis otti, niin ei. Ei se nyt ottanut, mutta tähän iskyy aika hyvin tähän musta hoppe sen heittoperhoon. Sama homma silloin. Ja ketkä eilisen kalastusvideon muista, niin missä oli se kohta, missä mulla oli siinä lumpessa. Tää kertoo lumppe ympäri, niin siinä oli kansa mulla iso haaki. Iso haaki, kun on kieputtu itsensä sinne jonnekin lumppen juureen. Minä luulin ensin, että se oli joku pienkato lirppu, mutta kun minä en saanut sitä, kun minä rupesin sitten, että minä nostan sen saman tien siltä, niin kun niitä pikkulirppuja, niin pinta ja ota ylös, niin Ei tuummokkaan tullut ylös, mutta mulla oli tosi jikivapaa, että mulla ei ollut haakivapaa mukana, mutta minä laitan sinne jikivapaa huiksen sitten tuo heittoperhon, kun alkoi vituuttamaan, kun se koko ajan joku haaki jikissä kiinni ja katko siimoja, niin tempasin perhon siihen ja nakkasin sen lumppesin, niin se oli hyvä, kun se ei ollut semmonen räiskäs, vaan se on semmonen aalto, semmonen tasainen aalto, kävi vaan näin niin kuin pinnassa ja tuollainen niin kaarre. Ja sitten junttas niin kuin tuli toppi tuolle perhon liikkeelle ja se nytkin rupesi käymään ja minä saan sen sitä pahimmasta lummekasasta vejettyä sen verran sitä pois sitä, mutta se ei hirveästi tullut sitten niin se kieputti itse sen jonkin helvetin lumppekon ympärille ja tässähän on tässä heittoperhossa, niin tässä on tässä itsessään jo näin pitkä tämä peruke. Ja sitten nyt jos se laittaa tuohon perukkeen, jotka sinne tullut aika pitkä tuosta. Tai ei se nyt mitään haettokaan ole. Se haaki on joskus semmoinen pyörittely, kun se pyörittely, että itsensä niin kieputtelua tuolla, niin pitkä peruke on hyvä olla. Varsin niin jos se isompi on. Ja kyllä minä tuon pirulla sen otan tuosta vielä. Kyllähän minä vielä sen nappaan. Siitä. Käyn vähän tässä haaven kanssa niin sanottua kissa- ja hiirileikki. Joo, minä olen sen vapaan nyt luovuttanut. Kyllä se oli 11-vuotias poika, se oli ennen asutuksessa minun naapurissa. Ja sille meni lappu vapaa ja en minä sitä nyt kuvailu, mutta minä käytän sitä poikkoa jossain vaiheessa kalassa. Niin kysellään sitten vaikka, että miten on vapaa toiminut. Totta, että onko sille mukana se vai millä se kalastaa. Mutta joka tappakseni meni nyt nuorelle miehelle se miehen alulle se vapaani. Se on hyvä homma. Kyllä. Eipä tässä tämä ihmeempiä. Pitää tuossa vielä muutama heitto tehdä tuohon alueelle, jos sieltä sattuis. Kyllähän se jossain vaiheessahan se iskee siihen, mutta katsotaan nyt, että milloinko se suohan niin sanotusti tartutettua kunnolla, niin tulee me näkemään mielenkiintoisen taistelun. Riippuu, että miten iso on sitä, mutta minä eppälän, että se on siinä 5 kilon tuntumassa. Mulla kun viimeis oli, niin rääkkä oli tuossa haakivavassa, niin se oli sillä, että se ei ollut löysellä, se oli aika niinku sillä, että nyt käällä sua
joutuu sillä ihan jämäkästi vetämään, se haluaa narisemaan, mutta se rupesi narisemaan ihan täysin, ihan niinku kunnolla niinku sitä huomasi videosta, kun se iski, niin se rupesi narisemaan tosiaan ihan niinku olan takko. Minä eppelettä 5 kilon, en tiedä voisiko iso, mutta eppelettä joku 5 kilon vois olla. Äkkituntumalta. Sen minä nyt tiedän, että miksi se lirppu se 2 kilonen puolta, mikä lirppu se ei oo. Ihan eri lailla käyttäytyy, kun tuollainen pikkuhaki, että sitä ei niinku noin vaan ruveta siltä vetää täysin ja kiskomaan. Mutta lopetellaan näihin kuviin ja tämmösiä pieniä iltatunnelmia.